Tervetuloa katselemaan Paksun pojan sähkönurkkausta. Tänään ei olla autokoulussa, vaan ollaan sähkökoulussa. Joo, no niin, mäpä näytän teille, mistä ongelma on lähtöisin. Tossa on perälaudan trukkipistoke, johon tulee virta perään. Autossa vetoautossa on myös samanlainen pistoke. Tässä näin. Tätä on pidetty nyt kiinni sitten ajaessa ja se on luiskahtanut sieltä vetoautosta irti ja tässä on sitten palan matkaa tullut asfaltti ihottumaan tähän johtoon, kuten havaita saattaa. Se on ryöminen maata myös, mutta eipä hätää. Sitten ei auennut enää perälauta, mutta tässä Paksu poika korjaa kutiste sukalla ja vähän polttelee sitä tuohon päälle, niin sitten tulee hyvä ehta johto. Mutta sitten lähdettiin ratkoa, että miksi se perälauta on auki. Käveltiin tänne akkukotelon luo ja ruvettiin pohtimaan, että tulisiko tänne virtaa. Ja tässähän on päävirta kytkin tuolla noin. Sitä vaikka kuin kääntelin, niin sinne ei tullut virtaa. No sitten Paksu poika teki niin, että mä ensin rupesin mittailemaan, että tuleeko tänne plussaa ja miinuksia 24 ja eihän siihen tullut. Ja sitten mä ajattelin, että perhanen, se on kyllä tuo sulake. Ja otin sulakkeen pois ja mittasin yleisömittarilla sitten, että eihän siellä ole katselijoita, eli ei tullut virta läpi. Ja vaihdoin sen ja sitten menin tänne moottorikopan puolelle ja ajattelin, että nyt tää vörkkit, ei tullut virtaa sitten vieläkään tänne. Ja tässä on lähdin purkamaan vyyhtiä sitten. Täällä oli pari sulaketta tässä. Noin, ne oli ehyitä, mutta vaihdoin ne kuitenkin. Tämä oli täysin tukossa niin sanotusti paskaa. Sitten lähdin täältä. Näihin ei siis tullut näihin paksuihin kaapeleihin virtaa, mihin pitäisi yleensä tulla solenoidille ja ei tullut. Ja avasin tämän piirikortin sitten täältä näin ja havaitsin, että perhana täällä on vihreätä. Vihreätä ei suinkaan homettavaa, tämmöstä miteliä akku tai tämmöstä syöpyvää miteliä. Kyllä kaikki tsennaa mitä se on. Niin. Täytyisi Googlesta katsoa se oikein nime, miteliä akku virtapiiri hyhmää. Niin tosiaan niin sitten otin tän solenoidikin irti tästä ja mittasin, että kyllä siitä perhana virta kulkee. Ja ei muuta sitten kun taas pohtimaan tonne, että mikäs perhana täällä on. Ja sitten otin tän päävirtakytkimen maadotuksen tästä irti tuosta. Ja lähdin pohtimaan, että perhana se täytyy tuo päävirtakytkimen olla mäsä. Sitten laitoin sen takaisin ja olin vaihtanut kaikki. Olin jo luopunut toivosta ja sitten käänsin tästä ja sitten valo tuli taloon ja sitten lähdin takaisin tänne pohtimaan asioita ja mittailin ja kas yhtäkkiä tänne tulikin virtaa sitten mutta sitten pohdin, että miksi näin, mikä sen on tapahtunut. Siinä oli ennen siellä, tätä vedettiin dollylla täysperävaunulla ja siinä oli yksi semmonen NATO-välikappale ja pohdin, että siellä oli jo niin paljon sitten häviöä, että se oli ensin polttanut ensin oli mennyt se johtomaahan, mikä oli polttanut sitten sen päävirtasulakkeen ja se oli sitten antanut vielä siitä signaalia siihen päävirtakytkimelle todennäköisesti, kun se oli jotenkin NS-oikarissa. Oli sieltä sitten tullut tähän solenoidiin ja sen takia tossa ei kulkenut virta. Joku on mulle sanonut, että nämä sähköviat on semmosia, että ne on tosi hankala löytää, mutta ne on sitten helppo korjata. Niin tässä tilanteessa nyt kyllä sanoisin, että kumpikaan ei oikeastaan niin kuin ollut ideaalisesti sitä samaa. Että oli satanan vaikea löytää se vika ja tää oli kyllä ihan perseestä korjatakin. Anteeksi kun taas kiroilen. Sittenhän meillä on täällä asiasta toiseen, jos haluaa katsella öljyjä perämoottorista, minkä olen jo tarkistanut, että sitten kun vedetään putket alas, niin se on melkein Maxin merkissä tämä. Niin sinne ei tarvi lisätä öljyä, mutta mä näytän teille vielä, jos te ette kuitenkaan usko. Niin pannaan tää kamera nyt, vaikka tohon ja pysytköhän se siinä vaikka kahtuksi päävirta päälle ja
Sitten. Perkele vörkkii todellakin. Ei maha mitään. Kyllä se vaan nyt paksu poika klaaras tän homman. Näettekö? Se toimii. Niin nyt lähdetään sitten korjaamaan sitä piuhaa ja se on sitten kaikki osaa laittaa kutistesukkaan ja lämmittää sitä päätä, että se menee tiiviiksi siihen päälle. Niin kiitos taas ja olit seurailemassa sähkökoulua. Näillä se taas eteni ja homma tuli kondiksi. Kiitos kaikille.